Joo, vettä. Joo, katsotaan. Tää on varmaan suusta kiinni, en tiedä pyssyykö pitkin. Joo. Joo, vettä. Ja sutellaan sen männöön vähän vettä. Nyt tää on sitkeä. Nyt se vasta alkoi vetämään. Vettä. Näinkö kaikki? Tässä nyt on Jane Pasanen ja Ja sehän oppaa ottamaan. opas. Tuossa on. Antaa mennä vettä. Aika jööti. Oho. Joo. Jarrutetaan käsien välissä vähän männiä. Tää on hyvä, kun tää vähän joustaa tää siivi. Rapu. Nyt Janne aikoo valmistautua ottamaan sen jäälle. Tiimitöitä. Tiimitöitä koko aikaa. Se on oranssi. Se on kanssa minun laittanut. Aha. Sille. Nyt kala tuntuu melkein valmis. Lähti taas. Aha. Oho. No nyt. Niinpäkin. Jousta. Tää on hyvä kontrolloida tätä siitä. Tää tälleen joustaa. Kesken teenijuonnin. Jos Antille menisin pullaa, koita tarjoa. Oliko se solmulla? Oli. Se oli siinä lähtö. Perkele se oli ihan pinke. Se olisi katkaissut piankin. Tää ei oo syvällä tällä kalalla se elää. En kyllä ole nähnyt vielä mikä tämä on. Onko se hauen? Ei. Alkaa vähän. Ei vielä. Sille se on vaalea. Vai 3 kilon taali. Opas arvaa 3 kilotain. Kille, eiku. Kille on punainen. Hyvä. Iso. Perkele mikä kala. Niin. Teillä on näytöä se tulos. On nättikö? Joo. On. Meidän opas on ihan tyytyväinen. Iso. Tomas! No niin, siellä Jane Pasanen ja se iso munkelo. On kyllä komia.